No, kai mä tuon sit mukaan. No. Hei, täällä on muitakin. Lähtekää tekin kalaan Pietarin kanssa. Kalaan! Se nimittäin tietää seikkailua, kun lähdetään Pietarin kanssa. Tuutteko te mukaan? Työnnetään vene ensin vesille. No niin, ootteko te valmiina? Joo! Vähän enemmän tarvitsisi jeesiä. Vähän. No, kerro vielä. Nyt oli voimaa. Ohjataan tässä. Tässä on. Mennäänkö ihan ulapalle asti? Kyllä. Joo. Auttakas! Meitä on pikkasen aika iso vene. Niin vähän ääntä. Joo. Joo. Auttaisiko jos laulaisi? Hio hei! Hio hei! Galilean naiset! Galilean naiset! Auttakaa! Autakaa! Minä kalapaikan parhaan tiedän. Minä paikan parhaan tiedän. Minä Kalaparven narran kierrän. Minä Kalaparven narran Ja tiedän. taas saudetaan! Hio hei! Hio hei! Hio hei! Hio hei! Nyt ei kyllä jaksa enempää, Pietari. Mikä siellä on tilanne? Ei sintisi. Pientä kuninkaalle! Kuningas tulee! Kuninkaamme saapuu ikuisella aasilla ratsastaa. Kuka katsomaan? Kuninkaamme saapuu ikuisella aasilla ratsastaa. Papunokset vaatteet ville levitellä, käsiensä mittava sietellään. Osia, auta meitä kuningas. Hosianna, anna meitä kuningas. Kuningas tulee! Kuningas saapuu. Tehdään pientä kuninkaalle. Miten tänne Jerusalemiin on kokoontunut näin paljon väkeä? No, täällä vietetään juutalaisten pääsiäisjuhlaa. Mutta ketä kuningasta me oikein odotetaan? No juutalaisten kuningasta, sitä Jeesusta. Mutta ei minä näe mitään juhlakulkuetta tai... No kyllä se tulee, älä huoli, kyllä se tulee ihan kohta. Näetkö? Asia ratsastaa, maahan on laskettu vaikeita lehtejä oksia. Muuroihin rappi nyt on matkalle lähtenyt. Noussut on saanut lapsuunsa, ylhäälön kuningas. Pääsiäisjuhlilla syötiin hyvin. Ja mä olin silloin palvelijana siellä Yläsaarissa, niin Jeesus tuli opetuslasten kanssa syömään. Ja kuulkaa, se oli aika erikoinen juttu.
ruokan syödä aina lattialla ja se on aina palvelijoiden tehtävä pestä ruokailijoiden jalat. Mutta silloin se oli kuulkaa Jeesus, joka pesi itse opetuslastensa jalat. Eikä sellaista yleensä tapahdu. Ja me mietimme, että ehkä Jeesus halusi näyttää esimerkkiä siitä, että on oikein palvella ja auttaa muita. No, sitten he alkoivat syömään juhlaateriaa. Usein ollaan kaikkia herkkuja, leipää yleensä ja sitten viiniä ruoan kanssa. Kun Jeesus antoi leipää opetuslapsilleen, hän sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Sitten hän otti viinipikarin ja sanoi, ottakaa ja juokaa, tämä on minun vereni. Sitten hän vielä jatkoi siinä, että kun te syötte ja juotte, tehkää se minun muistokseni. Me ihmettelimme kovasti, että miten niin muistokseni, koska siinähän Jeesus oli ystäviensä kanssa. Me ihan aikaan käsitellä, mistä on kyse. No, aterian jälkeen he menivät ulos täältä, tuohon läheiseen puutarhaan. Siellä Jeesus ja opetuslapset rukoilivat. Toki taisi käydä niin, että opetuslapset nukahtivat ja Jeesus jatkoi rukoilemista. Sitten illan pimetessä sen puutarhaan tuli sotilaita. Ja sotilaat vangitsivat Jeesuksen. Sillä hetkellä kaikki opetuslapset ja Pietari, he pakenivat kauas. Seurasin sotilaita nähdäkseni, mitä Jeesukselle tapahtui. Mutta yritin kuitenkin olla piilossa, koska olen Pietari, Jeesuksen opetuslapsi. Minunkin voitaisiin vangita. Oikeastaan pitäisi mennä auttamaan Jeesusta, mutta en uskalla. Niinpä olen vaan tässä nuotiolla ja näen tästä, kuinka Jeesusta kiusataan ja satutetaan, mutta en uskalla tehdä mitään. Hän on minun paras ystäväni ja opettajani, mutta en tee mitään. Minua pelottaa. Nyt sotilaat lähtevät viemään Jeesuksen jonnekin. Ilmeisesti Pontius Pilatuksen palatsiin tuomittavaksi. Nyt tähän taitaa tulla muita ihmisiä. Sinä olet varmaan se Jeesus Nasaretilaisen kaveri. En ole, en. Minä olen nähnyt sinut sen miehen kanssa. Joku toinen samannäköinen ei ole. En ole. Kyllä me sinut tunnistamme. Ei, en varmasti ole ollut kanssa. En. Mitä minä olen tehnyt? 3 kertaa kielsin Jeesuksen ja sitten kukko lauloi. Juuri niin kuin Jeesus oli sanonut, että ennen kuin aamulla kukko laulaa, minä hänet kiellän. Ja minä olin luvannut aina hänen puolellaan. Minä olen maaherra Pontius Pilatus. Tänne palatsini pihamaalle on tuotu vangittuna Jeesus. Mutta miksi hänet on vangittu? Hän väittää olevansa juutalaisten kuningas. Hän villitsee kansaa. Me varoimme. Jeesus, oletko sinä juutalaisten kuningas? Hän vastaa vain, sinähän sen sanoit.
Sitten hän on vaiti, eikä puhu enää mitään. Vaikea tilanne. Minun täytyy puhua kansalle. Heitä on tullut jo paljon paikalle tänne. Jerusalemin asukkaat, minulla on tapana pääsiäisjuhlien aikana päästää yksi vanki vapaaksi. Te saatte valita kenet. Tämä Jeesus, minä en näe hänessä mitään pahaa. Hän ei ole rikkonut ketään vastaan. Tahdotteko, että vapautan Jeesuksen vai Barabbaan, tämän murhamiehen? Barabbas vapaaksi! Mutta mitä minä teen sitten tälle Jeesukselle? Jeesus ristille! Minä olen syytön tämän miehen vereen. Tämä on teidän asianne. Tämän jälkeen sotilaat lähtivät kuljettamaan Jeesusta kohti Golgotaa. Jeesus kulki sitä tietä kantaen yksin sitä painavaa ristiä harteilla. Tietä, joka sinne Golgotalle johtaa, kutsutaan Via Dolorosaksi, eli kärsimysten tieksi. Eilen täällä oli paljon roomalaisia sotilaita ja kansaa. Nyt täällä on jo hiljasta. Ristiinnaulitut on otettu pois ristiltä ja haudattu. Jeesus oli minun rakas poikani. Hän oli puuseppä, mutta viime aikoina hän kulki pitkiäkin matkoja opettamassa ja auttamassa ihmisiä. Erityisesti lapsia hän rakasti. Hän otti heitä syliinsä ja siunasi heitä. Jeesus ei koskaan tehnyt mitään pahaa. Siksi minun on vaikea ymmärtää, miksi hänet vangittiin ja miksi häntä kiusattiin ja satutettiin ja miksi hänen piti kuolla. Jeesus oli Jumalan poika. Miksi Jumala antoi tämän kaiken tapahtua? Sitä on minun vaikea ymmärtää. Ehkä siihen joskus tiedän, miksi tämä kaikki tapahtuu. Se, mikä minua tällä hetkellä lohduttaa, on se, että Jeesuksen ystävät
ottivat Jeesuksen ristiltä ja hautasivat hänet. Kallioluolaa, niin kuin täällä on tapana. Kallioluolan suulle viertettiin suuri kivi. Niin suuri, että siihen tarvittiin monta miestä sen saamaan se paikalle. Silti jään pohtimaan, miksi tämä kaikki tapahtuu. Suuri ja painava. Mahdolleko päästä ollenkaan sisään? En usko, mutta katso, minulla on täällä näitä ihania yrttejä ja öljyä. Tätä ihana tuoksu. Voimme hoidella Jeesuksen ruumiin, niin kuin meillä on täällä tapana tehdä, mutta miten me kaksi naista? Miten me muka saisimme sen kiven? Miten me saamme sen kiven siirrettyä? Katso, Kivi on poissa. kivi on poissa. No mikä on tuo valo, kun tuolta haudasta kohtaa? Ihmeellistä valoa. Enkeli! Älkää pelätkö. Miksi etsitte elävää kuolleiden joukosta? Ei Jeesus ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Jeesus elää. Mitä ihmettä? Noussut kuolleista. Jeesus elää. Kerrotko kaikille? Kaikille. Missä se Pietarikin nyt Ja on? meidän on kerrottava myös Jeesuksen äidille. Kyllä, Pietari. Käytiin Jeesuksen haudalla. Niin. Et kyllä ikinä usko. Ei uskokaan. Hän ei ollut siellä. Ei, tämä on tyhjä. Tyhjä. Ja enkelin. Enkeli, joka sanoi, että Jeesus on ylösnoussut. Uskotko? No, vaikea uskoa. Mutta totta se on. Me nähtiin se ihan omin silmin. Vai se. No, myöhemmin minäkin sitten näin Jeesuksen. Olimme olleet kalastamassa koko yön järvellä saamatta yhtä ainutta kalaa. Sitten aamulla, juuri kun olimme tulossa rantaan, joku huusi sieltä rannalta, että heittäkääpäs vielä yhden kerran verkkoihin veden oikealle puolelle. No niin, heitimme ja valtava kalvari ui siihen. 153 kalaa, voitte uskoa. Ja sitten kun tulimme rantaan, Jeesus oli tehnyt nuotion sinne ja hän paistoi meille kalaa ja jutti. Hän todellakin elää. Ylösnousemuksen jälkeen Jeesus ilmestyi vielä monille ystävilleen. Ja kun hän palasi takaisin Jumalan luokse, jätti hän ystävilleen ilon ja rohkeuden kertoa pääsiäisen ilosanomaa ihan kaikkialle. Ja siksi me saamme tänäänkin siitä täällä Masalassa teille kertoa. Tie taivaaseen on auki, kuolema on voitettu. Jeesus elää. Kanssamme pääsiäismatkalla ja erityiskiitos teille hienosta tarkkaavaisuudesta. Olitte kivasti mukana. Nyt voitaisiin vielä toivottaa toinen toisillemme hyvää pääsiäistä ja tehdään se, mulla olisi täällä vinkki, miten me voitaisiin tehdä. Voit toivottaa sille vieruskaverille sanoa hyvää pääsiäistä. Mä lasken 3 ja sanotaan yhdessä 1, 2, 3. Ja nyt taisi mennä vieruskaverilla kyllä korvat lukkoon, mutta toi toivotus kuului varmaan tonne
Kirkkonummen keskustaan saakka. Nyt voitte lähteä kohta opettajien ohjeiden mukaan istuvia alas ja kuuntele, mitä oma ope sanoo, ja turvallista matkaa takaisin sinne kouluun. Ihanaa